Chocolate lava. Miss has a chocolate lava? Not enough energy. No. Sulla ei ole piisavalt energiat. Katso kiiremini joosta pois. Sinun energiatase on väga matal, söö suhkrut. Sä oot näin sitä Jannu Uskot isälle. Ei ole. Se menkin nyt sitä Suomessa, kun mä näistin. Ei. No nää minun. Sellest ei tea mä mitään yhti. Oi, meillä on se kesti tehty, me ei saamme edasi minna. Se ylös Sanne sai lahendatud. Mä ütlesin Chocolate Club ja siis tuli välja, et siin onkin mingi vend nimega Chocolate Club. Chocolate Club. Ma arvan, et sa oled fenomenaalne noormees. Sinu võimed on ülimuslikud. Täielik seppa taalas vahin. Kas siin augus ka midagi on? On siin augus ka midagi huvitavat vaadata. Lähme vaatame, mis siin on. Voipolla me leijame sit mõne toreda kolli, kelle me surnuks pussitame. Ei, täitsa jää. Näette, event sai tehtud, punktit tulit koju. Punkti tuloa koju. Kielestä mitte midagi en ymmärrä, aga aksentti on ihan perfekti. Arke, sieltä olla upake, kun se loppu jouvamme. Se on lopussa, voi olla se suur uskus, me jopa olimme. Kas kellekin on mulle pikeksi antaa? Mitä sun vajant? Mitä sinä tarvitse? Minä tarvin taimon tikkiä. Ei meillä ole, tämä on soul bonditud itemi. Tiedätkö? Oh, sit se mä pelt tällä. Okei. Selvä juttu. Siinä me ei halua... Kas lähme takaisin? Ei, me voimme takaisin mennä, jee. Me voimme porttita sinne ulos se Taigan waypointi, mitä me jopa avasimme. Lahmas. Taigan waypointi. Voita sinä portalit. Mä en näe. Se on se luuleval, kus me ennen olimme. Kõige kõrgem punkt. Tule sä enne. Taigan Grove. Joo. Tule mukana, kaveri. ole nyt ihan, missä esimerkiksi, kiire, kärme. Nopea. Nopea, ole ihan nopea. Olen jo mukana. Tule nuut. Siinä on vajan mommipevit kastipannavist. Mä ei ole kiintellä. Jäi jee. Tämä on ihan totta, tämä on mommipevi. Mommipevi kastipannavist. Se on siin kouttella, tiedä. Kouttas. Ja järvinen kastipannavist. Tämä on ihan kurja mommi baby, tämä haluaa syötä minua. Mommi baby syömässä sinua näk. Ei perkele. En minä halua ven mommi baby minun syömässä. Mommi baby tosi lähellä. Joo, ihan hyvin. Eventti tehty. Punktet tulee suora kotiin. Mommi baby, hyvin nälkä. Ei no, jumala riittää kun kieltä, josko mä näet omaa kielessä, mä otan puolet sanat, käyp kyllä. Nyt mä viskämään lapsi viitten... Lumepollit. Lumepollit. Ihan... Tää missä pallit saa ei tiedä. Munat. No... Lumepollit. Lumemunantit.